Hyvää huomenta, Muruseni. Tämmönen istuu. Joo, uusi päivä. Tiistai. Tuossa 8 aikaa heräsin ja syön aamupalaa ja otin aamuliäkkeeni ja sitten mä aloin takas nukkumaan, kun väsytti. Joo, terveeksi on Lauris, 11. Ja sitten jo, lääkäri kävi jo. Tämä pari päivää yli pitää olla täällä. Ja mutta minäpä toivotan kaikille hyvää tiistaita. Palataan taas videoiden jääreen. Moikka!